Hei ja tervetuloa Liitto-podcastin pariin. Mun nimi on Niilo Ahola ja tää on meidän tämän podcastin toinen jakso. Mulla on täällä vieraana tänään Eero Peuraniemi ja Sulo Helgren. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos paljon. Mä haluaisin tietää vähän teistä, Sulo ja Eero, että ketä te oikein ootte. Jos voisitte vähän esitellä tähän alkuun itseänne ja sitten mulla on tämmönen bonuskysymys vielä, että jos sun pitäisi valita yksi supersankari, mikä sä olisit, niin mikä sä olisit? Joo. Moikka. Eli mä oon tosiaan alun perin Kokemäeltä. Sitten mä muutin Harjavaltaan ja siellä toi helluntaiseurakunnassa nuoruuteni vietin. Ja parin tuliselun kautta nyt täällä Tampereen teologisessa opistossa tällä hetkellä opiskelemassa kolmosvuonna ja tuolla Tampereen helluntaiseurakunnassa tällä hetkellä pyörin. Ja se on tällä hetkellä kotiseurakunta, mutta supersankari, tää on. No eihän tässä kyllä kysymystäkään, että kyllähän se Batman nyt on. Että tässä nyt. Kyllä mä sanoisin, että sä olisit paremmin tommonen kapteeni Kalsaari. Oi. Se oli kyllä legendaarinen. Eero olisi siis Batman. Kyllä. Right. No mites Sulo? Kuka olet? Ja? En mä tiedä, varmaan joku superhessu. Joku sellainen. Mutta en ole sen koomin hirveämmin kattonut supersankaria. Oliko tää nyt se supersankari vai itseään esittelen? niin, ehkä se on vain molempia varmaankin. Mutta joo, niin, jos mitä itsestä kertoo, niin on Kihniöltä alun pitäen kotoisin ja että toista vuotta lukenut teologisessa opistossa täällä Tampereella. Ja ollut vähän sekaisin näitä kursseja, että on kolmosvuosien kurssilaisten kanssa samassa täällä Raamattu-teologia kurssilla, minkä puitteissa nyt tätä podcastiakin tehdään. Että ollut ihan mukava kevät ja opinnut muutenkin. Joo, jos itse pitäisi joku supersankari valita, niin varmaan se Spider-Man olisi semmoinen, olisi sitten tuolla keinua pitkin kerrostaloja sen seitin kanssa, mutta hei, kiva, että olette tullut tänne. Meillä on nyt tämän toisen jakson teemana liitto ja vanha testamentti. Eli miten liitto esiintyy vanhassa testamentissa. Ja voitaisiin vaikka aloittaa ihan tämmöisellä kysymyksellä, että millainen on tämä liitto niin kuin sana, tämä liittokäsite hebrean kielessä, jolla siis vanha testamentti on kirjoitettu? Joo, eli liittokäsite, se on tämmöinen hebrean sana, kun varmaan lausun tässä väärin, mutta berit. Varmaan pitäisi vähän kahistella niin kuin hebreaa tuossa kurkkua, mutta yleensä tämä niin kuin nähdään, että tämä on kahden osapuolen välinen tekemä sopimus. Ja ehkä se on vähän vaikea kontekstualisoida tälleen niin kuin nykypäivään, että jos mä nyt lupaan lainata sulle jotain ja mä nyt sitten petänkin sen luottamuksen, niin se ei nyt ehkä niin iso juttu. Mutta ehkä tuossa vanhan testamentin liitossa se oli paljon isompi juttu, että se ei nyt vaan ollut silleen, että Eero, sä lupasit tulla tänään käymään, sori, mulla oli muuta tekemistä. Niin se, kun se liitto tehtiin, niin joissain tilanteissa niin leikattiin jopa eläimiä. Me nähdään tämä vanhassa testamentissa, miten leikattiin 2 eläintä. Ja sitten niin kuin Abraham ja Jumala sitten käveli siitä niin kuin niiden eläinten läpi, mikä kuvasti sitä, että jos niin kuin se liiton rikkoo, niin siinä käy niin kuin niille eläimille. Ja tässä Berit-sanassa on myös tämmöistä leikkaamisjuurta, mikä sitten, että no jos mä tämän rikon, niin kuolema tästä sitten koittaa tästä niin kuin liiton rikkomisesta. Okei, mielenkiintoista. Olisi kiva kuitenkin tietää, että miten tätä liittosanaa sitten itse käytetään siellä vanhassa testamentissa. Et meillä tuossa ekassa jaksossa tuli jo vähän mainintoja tämmöisistä liitoista kuin Noan liitto ja Abrahamin ja Siinain ja Daavidin liitot. Niin haluaisitteko te vähän tarkemmin kertoa näistä ja ehkä syventyy näihin liittoihin, että mitkä näiden, niin kuin, oliko näillä jotain erityistä merkitystä, oliko ne vaan tämmöisiä niin kuin Jumalan sidequesteja, mitä se teki, vai liittyykö ne tämmöiseen? Onko ne jollain tavalla olennaisempia? Joo, Jumalan sidequestit on hyvä termi.
Joo, jotkut liitot oli erittäin olennaisia. Toki hyvä on tehdä tämmöinen kahtiajaattelu, että jotkut liitot oli tavallaan ehdollisia, jotkut niin kuin ei-ehdollisia. Vaikka oliko tämä Jumala niin kuin teki Noonkaan liito, että joo, että en mä nyt enää hukuta tätä maailmaa, niin se on semmoinen, niin kuin, että meidän ei tarvitse nyt miettiä, että jos mä nyt teen liikaa syntiä tai jos mä en nyt muista pestä mun hampaita aamulla, niin nyt sitten liiton ehdot ei täyty ja nyt sitten taas tulee vettä ja kaikki kuolee. Ja siinähän meillä on niin kuin muistutuksena tämä ihmeen sateenkaari, mikä oli liitoissa yleensäkin semmoinen niin kuin joku julistava ominaisuus, joka sitten julistettiin, että otetaan se liitto vastaan ja hyväksytään ne liiton ehdot. Mutta Abrahamin liitto oli myös mielenkiintoinen, koska Jumala, ja se on ehkä vanhan testamentin merkittävimpiä liittoja nyt sitten Siinain-liiton rinnalla. Mutta Jumala lupasi siunata Abrahamin kautta niin kuin kaikkea maailmaa, että sinun kauttasi kaikki tulevat siunatuiksi, ja jotka sinua siunaavat, niin minä heitä siunaan, ja jotka sitten taas kiroaa Abrahamia, niin Jumala tulee myös heitä kiroamaan. Ja tämä tuntuu olevan, niin kuin, mitä enemmän tätä aihetta tutkii, mitä enemmän tutkii Uutta testamenttia, vanhaa testamenttia, niin kaikki liittyy nyt aina tähän niin kuin Abrahamin liittoon, tai ainakin sinne viitataan ihan jatkuvasti. Vaikka roomalaisysiä tutkiessa niin huomasi, että se koko kysymys oli siinä, että onko Jumala ollut epäoikeudenmukainen, kun nyt Jeesuksen myötä niin kuin pakanat on otettu liittoon, ja osa juutalaisista on nyt jäänyt tämän niin kuin lupauksen ulkopuolelle, mitä varten Israel luotiin, niin oli mielenkiintoista huomata, että se koko keskustelu pyöri tässä Abrahamin liiton ympärillä. Ja niin kuin edellytys, jos me halutaan ymmärtää roomalais 9 merkitystä. Tuo mielenkiintoista, että tuossa Abrahamin liitossa ehkä just tämä käsitys, joka juutalaisilla oli siitä, että nyt se on nämä Abrahamin jälkeläiset, joita tulee olemaan lukematon määrä, niin tulee olla tämmöisiä niin kuin biologisia jälkeläisiä, että just ketkä kuuluu siihen juutalaiseen kansaan, mutta ehkä sitten se paljastunkin sitten myöhemmin, että ei olekaan kyse niin kuin biologisesta jälkeläisistä pelkästään, vaan myös niin kuin tämmöisistä hengellisistä jälkeläisistä, jotka sitten myös tulee niin kuin mukaan siihen Abrahamin liittoon ja tavallaan sitä kautta liittyy siihen hänen perheeseen. Onko tämä jollain tavalla niin kuin paikkaansa pitävää tai oikealla jäljellä? Niin kyllähän se, jos Jumala ei olisi käyttänyt ketään Abrahamin biologisista jälkeläisistä, niin siinä vaiheessa juutalaiset olisi voinut sanoa, että Jumala on ollut epäoikeudenmukainen, mutta se liitto ei pitänyt, tai lupaus ei pitänyt sisällään, että kaikki jälkeläiset olisivat niin kuin mukana siinä liitossa. Ja sitten se vaati vaan sen, että sen takia varmaan evankeliumeiden alussa käydään niin paljon aikaa ja käytetään niin paljon tilaa siihen, että todetaan, että oikeasti Jeesus oli, niin kuin, mikä hänen niin kuin se sukulinjansa oli, että se menee oikeasti näihin vanhan testamentin merkkihenkilöihin. Että voidaan todeta myös, että se menee sinne Daavidiin ja menee niin kuin Abrahamiin. Ja haluttiin näyttää siinä, että oikeasti että tämä niin kuin on pätevä ja hän on pätevä niin kuin täyttämään nämä lupaukset. Joo, aivan. Sitten uskon kautta mekin voimme liittyä nyt Kristukseen ja Kyllä, sitä kyllä. kautta päästä näihin lupauksiin, mutta se on sitten ihan oma keskustelunsa. Mutta hei, mitäs sitten toi Siinain liitto? Mistä siinä on kysymys? Niin sehän on tämä Siinain vuorella Mooseksen kanssa tehty liitto. Jumala antoi israelilaisille lain ja lupauksen olla heidän kanssansa, jos he pysyvät hänelle uskollisina. Tästä huomataan just se ehdollisen liiton niin kuin merkitys. Tässä selvästi oli ehdot tällä liitolla. Ja onhan tämä aika surullisen kuuluisaa sitten katsoa tätä niin kuin vanhaa testamenttia, että miten niin kuin ne ihmiset sitten jatkuvasti siellä on palvomassa epäjumalia ja toimimassa väärin sitten Jumalaa kohtaan, että sitten se liiton ehdot ei täyttynyt. Ja sitten ennen kuin päästiin luvattuun maahan, niin siellähän sitten Jumala vei kahdelle vuorelle sitten kansan, missä sitten julistettiin just vähän niin kuin, koska liitoissa oli tapana tehdä niin kuin tämmöinen julistus, niin tässä nyt oli oikeasti se, että no niin, että tässä on nyt ne pelisäännöt, että jos te toimitte oikein, niin tässä on ne siunaukset, mitä te saatte niin kuin pysyä tässä luvatussa maassa, mikä kuvastaa niin kuin elämää, mikä kuvastaa läsnäoloa Jumalan kanssa, niin kuin näitä kaikkia siunauksia. Mutta jos te ette pysy, niin teet heitetään sitten tästä luvatusta maasta pois, mikä sitten edusti niin kuin, mahdollisesti myös kuolemaa.
mutta erittäin niin kuin, ehkä kaikista näistä liitoista selvin, missä tämä ehdollisuus näkyy. Joo, nämä kolme ekaa, sitä Noan ja Abrahamin ja sitten tämä Siinain kautta Mooseksen liitto, niin on ehkä nämä kuuluisimmat liitot, jotka vähänkin kristinuskoon perehtynyt henkilö pystyy heittämään, mutta miten sitten tämä Daavidin liitto, mistä siinä on kyse? Siinä on tämä, että Jumala lupasi Daavidille, että hänen jälkeläisensä hallitsee Israelin valtakuntaa. Että se on ikuinen lupaus ja myös että Messias tulisi Daavidin sukulinjasta. No, tämähän voisi mahdollisesti viitata Kristukseen. Mitä? Ei nyt hypätä johtopäätöksiin vielä. Eli tässä nyt on niin kuin näitä liittoja 4 kappaletta. Ehkä ykkösjaksossa vähän myös Joana leikitteli ajatuksen kanssa tuosta niin kuin luomisen liitosta, joka olisi tämmöinen 5. liitto. Mutta ehkä yksi tämmöinen keskeinen asia, johon me päädyttiin tuossa ykkösjaksossa, oli se, että nämä liitot ei ollut vain just tämmöisiä niin kuin yksittäisiä sidequesteja, mitä Jumala teki, tai tämmöisiä toisistaan irrallisia juttuja, mitä nyt Jumala niin kuin sopii ihmisten kanssa, vaan että ne ehkä kasautuu jollain tavalla yhteen, ja onkin todellisuudessa niin kuin osa vaan yhtä tämmöistä, käytettiin käsitettä kuin progressiivinen liitto. Mitä mieltä tämmöisestä olette? Mä tykkään tosta tosi paljon. Mä pohdin kanssa tuossa sulla ja sä puhuit äsken, niin tuli mieleen tämmönen John Waltonin lainaus, vanhan testamentin teologi, niin hän ehkä ajattelee, että niin kuin merkittävin teema Raamatussa on niin kuin, Jumalan aikomus asua kansansa keskuudessa ja olla heidän kanssaan suhteessa. Lainauksen loppu. Niin se ehkä tuntuu olevan niin kuin lähtien sieltä luomisesta, lähtien Abrahamiin. Jumala haluaa olla Abrahamin kanssa, haluaa siunata kaikkia kansoja. Niin se tuntuu jotenkin, jos se näkee, että hetkinen, tässähän on se Jumalan rakastava sydän, joka haluaa niin kuin tuoda ihmisiä hänen yhteyteensä, niin eihän sitä voi olla sitten sen jälkeen näkemättä ja ottaa vielä huomioon, että kaikkien näiden liittojen tämmöinen, miten tämä liitto tulee voimaan, vaikka kuningaskunta tai Abrahamin siunaus, niin ne kaikki niin kuin huipentuu sinne yhteen henkilöön, joka sitten täytti nämä kaikki. Ja totta kai se on sitten Jeesus, mutta taas niin kuin. Kyllä. No sitten nyt kun puhutaan Jeesuksesta, niin ja tästä kun Jeesus täyttää nämä liitot, niin voidaan ehkä hyvin hypätä tai vetää siitä aasinsilta tuohon uuteen liittoon. Ja uutta liittoa me tarkemmin käsitellään sitten seuraavissa jaksossa 3 ja 4, mutta nyt kun tässä vanhan testamentin äärellä ollaan, niin voitaisiin kuitenkin vähän myös sitä tarkastella, että onko tästä uudesta liitosta jonkinnäköistä niin kuin mainintaa jo vanhassa testamentissa vai onko se tämmöinen juttu, mikä nyt sitten täysin tuli uuden testamentin mukana? No siis vanhassa testamentissa löytyy paljon psalmeista ja profeettakirjallisuudesta paikkoja, missä puhutaan uudesta liitosta. Se ei todellakaan ole semmoinen juttu, mikä olisi vasta näkyvissä niin kuin uuden testamentin puolella. Että sitä löytyy niin kuin vanhan testamentin puolelta lupauksia, erityisesti niin kuin Jeremia ja Hesekielin kirjoista löytyy ehkä niin kuin merkittävimmät onkin tuo Jeremia luku 31 ja jae 31, jossa puhutaan, että tulee aika, sanoo Herra, jolloin minä teen uuden liiton Israelin kansan ja Juudan kansan kanssa. Ja jatkuu sitten jakeessa 32, tämä liitto ei ole samanlainen kuin se, jonka tein heidän isiensä kanssa silloin, kun tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta. Sen liiton he rikkoivat, vaikka minä olin ottanut heidät omakseni. Ja sitten tämä Hesekiel, oliko se nyt 36 ja 26, mikä usein niin kuin viitataan, kun puhutaan uudesta liitosta. Tämä lukee näin, että minä annan teille uuden sydämen ja teidän sisimpänne uuden hengen. Minä otan teidän rinnastanne kivisydämen pois ja annan tilalle elävän sydämen. Eli selkeästi niin kuin tämmöistä uudistavaa ja niin kuin uuteen liittoon viittaavaa tekstiä löytyy. Meillä on niin kuin löytyy Jesajasta, Sakariasta, Miikasta. On niin monet profeetat, niin on selkeitä viitteitä siitä, että
että Jumala on luomassa uuden liiton. Ja tietenkin sitten näin kristittynä, niin se uusi liitto näyttäytyy meille Jeesuksessa. Tietenkin juutalaisilta kun menee kysymään, niin ne ei ehkä ole ihan samaa mieltä. Mm. Mikäs sitten, osaatteko sanoa, että mikä olisi tämmöinen juutalaisen vastaus sitten uuteen liittoon, että onko se tullut sitten jollain toisella tavalla vai onko se jotain tämmöistä, mitä edelleen odotetaan? Kyllä niillä on vahvasti semmoinen niin kuin ajatus siitä, että Messias ei ole vielä tullut ja uusi liitto ei vielä astunut sillä tavalla voimaan. Ja se suhtautuminen Jeesukseen niin on todellakin tyystin erilainen kuin mitä kristityillä. Että eihän se niin kuin juutalaisten suhtautuminen Jeesukseen, että kieltää Jeesuksen Messian sen olemuksen useista eri syistä, että silloin esimerkiksi niin kuin se, että ne tulkitsee näitä profeettakirjoja ihan eri tavalla kuin kristityt on yksi syy. Mm. Ja juutalaiset odottaa Messiasta, joka täyttää sitten semmoiset kriteerit, mitä ne on asettanut esimerkiksi Jerusalemin uudelleen rakentamiseen ja maailman rauhan tuomiseen. Että niillä on niinku ehkä vähän erilainen tapa niinku katsoa vaan sitä, että mitä se Jeesuksen työ oli ja miten se niinku peilaa niihin profeettakirjallisuuden niinku lupauksiin. En ole mikään ekspertti juutalaisuudesta, mutta ehkä tämmöisiä osaan heittää tuohon kysymykseen. Joo. No, mua kiinnostaisi vähän enemmän kuulla vielä tästä Jeremiasta. Tästä kun mainitsit just tämän luvun 31 sieltä, no jakeet 31 ja siitä eteenpäin, niin mistä siinä nyt on kyse? Tämä on erittäin mielenkiintoinen teksti, varsinkin kun ymmärtää sen historiallisen kontekstin ja ymmärtää sen kontekstin, mikä tuossa Jeremian kirjassa on ollut. Niin kuin puhuttiin, niin Jumala teki sen liiton Israelin kanssa ja siinähän oli nyt ne ehdot ja niin kuin huomattiin, niin eihän ne nyt mennyt ihan niin kuin Israel ei onnistunut pitämään sitä liittoa, jonka ehtona oli pysyä sitten siellä maassa. Ja kun me katsotaan tätä koko niin kuin Jeremian kirjan kontekstia, niin luvuista 5-9 me huomataan, että Jumala niin kuin tekee tämmöisen syytteen. Me huomataan, että tässä on nyt liitto tehty, niin tässä on myös samalla tavalla ehkä tämmöinen kuvataan meidän eteen tämmöinen oikeudenkäynti Israelia kohtaan. Ja luvuissa 5-9 on syyte, joka perustuu siihen, että kansa on hylännyt niin kuin Jumalaan. Se on heti niin kuin rikkoo tätä, sinulla ei saa olla muita jumalia, minä olen Herra sinun jumalasi. He olivat mennyt epäjumalien palvontaa, he olivat toiminut epäoikeudenmukaisesti kansaa kohtaan ja oli käyttänyt temppeliä niin kuin väärin. Ja sitten Jumalan tuomio tulee sitten Jeremia 11.8. Ja mihinköhän se viittaa? No siellä on suora viittaus sitten tänne Siinain liittoon. Että kattokaa nyt, että mä tein liiton. Me sovittiin, että jos te ette nyt hoida tätä hommaa, niin te lennätte pihalle. Ja tämä on nyt se tuomio siitä. Mutta vaikka Jumala antoi tuomion, me huomataan Jumalan rakastava sydän, armahtava sydän, koska Jumala silti, Jeremia silti kutsuu parannuksen kansaa, joka on rikkonut hänen kanssaan liiton. Että vaikka Jumala uhkaa tuomiolla, niin hänellä on silti viimeiseen asti tuntuu olevan niin kuin tämmöinen kutsu parannukseen, ellei hän erikseen ole sitten paaduttanut tätä. No kuitenkin täällä on nyt se oletus, että parannusta ei synny, niin kuin tässä meidän tekstissä huomataan, että no te nyt lennätte pois sieltä, te rikotte tämän liiton, Kapush-liitto on sitten pois, te lennätte pois niin kuin sitten vuonna 586 Nebukadnessar tuhosikin sitten Jerusalemin ja kansa lensi pois, mutta ennen tätä sitten meillä on tämä meidän uuden liiton odotus, meillä on tämä uuden liiton julistus, missä just sanottiin, että hei, että tulee päivät, jolloin mä teen uuden liiton. Ja se ei ole sitten samanlainen, mikä oli siellä niin kuin autiomaassa teidän kanssa. Miten se sitten eroaa siitä? No mutta sehän on sitten, tuossahan mainitaan, että aikaisemminhan Mooseksen kirjassa, siellä toisessa Mooseksen kirjassa kerrotaan, miten just
Jumala sai, tai Mooses sai Jumalalta ne laintaulut ja siellä sitten niitä luettiin ja sitten kerrottiin, että hei näin Jumala sanoo ja näin teidän kuuluu toimia ja tässä on nyt tämä meidän laki. Ja sitten sitä pitää vähän kertoa ihmisille, että hei, että näin teidän pitäisi toimia, mutta toihan sanoo toi Jaak 3.3, että minä panen lakini heidän sisimpäänsä ja kirjoitan sen heidän sydämiinsä ja niin minä olen heidän Jumalansa ja he ovat minun kansani. Mm. No, mitä ihmettä tämä sitten tarkoittaa? Et miten se laki nyt kirjoitetaan meidän sydämiin ja mitä hyötyä siitä on? Että onko siellä nyt sitten me jollain hebrean kielen kirjaimilla 10 käskyä kirjoitettuna tuolla jokaisen sydämessä vai mitä tässä on meneillään? Mm-hmm. No se hyöty siitä ainakin on. Vastataan nyt näin päin, päästään sitten sinne Hesekieleen varmaan. Mutta se hyöty on, että silloin ei enää toinen toistaan opeta, Jaak 33. Ei käsketä niin kuin, että tuntekaa Herra. Ei ole sillä, että kato nyt tässä on tää lappunen, luepa siitä. Vaan kaikki tuntee, koska se laki on siellä sydämissä ja kaikki tuntee pienimmästä suurimpaa. Kun saattoi olla tässä liitossa, että siellä oli porukkaa, mitkä oli Abrahamin jälkeläisiä, mutta ne ei ollut oikein, ei tuntenut Jumalaa vielä siitä, mutta oli sitten vielä liitossa. Niin nyt Jumala sanoo, että nämä kaikki tulee itse asiassa tuntemaan mut ja itse asiassa hän antaa heille rikkomuksensa anteeksi, mikä on sitten taas mielenkiintoinen, että saattaa olla mielenkiintoista tolloin, että hetkinen, että mitäköhän, nyt on tulossa joku todellisuus, tulossa joku tulevaisuus, joka tämän kun Jeremia antoi tämän niin kuin, kertoi tästä liitosta, niin saattaa tuntua tosi niin kuin absurdilta ja nyt on tulossa jotain suurta. Mutta mitä se tarkoittaa, niin sehän sitten toi Hesekiel vaikuttaisi kertovan meille, että tähän jää vähän auki. Onko tämä nyt vaan tämmöinen kielikuva, laki on meidän sydämessään, koska he on niin kuin miettinyt sen paremmin vai mikäköhän tässä olisi niin kuin syy. Mutta eikö Hesekiel nyt vähän viittaisi sinne suuntaan, että siellä olisi joku, miten se toimii sitten? Niin, mitä sitä Hesekiel sitten sanoo? Niin, se mielenkiintoista on just se, Jeremia varoitti siitä, että heidät heitetään pois maasta. Heidät heitettiin sitten maasta, mutta Hesekiel nyt sitten siellä Babyloniassa meille profeetoi tästä vähän samasta asiasta ja tuo nyt uudelleen nämä samoja konteksteja esiin, mutta se menee ehkä vähän pidemmälle. Ja puhuu just tästä, miten niin kuin henki on nyt ehkä se mekanismi, miten tämä syntien anteeksianto tapahtuu. Että sitten meillä ei ole enää kivisydäntä, vaan annetaan sitten niin kuin lihasydän. Ja teksti vähän lainaa tuolta Levitikoksesta 3. Mooseksen kirjasta, jos tätä niin kuin suuren sovituspäivän tämmöistä kieltä, miten niin kuin sitä niin kuin henki nyt pirskotaan niin kuin tässä tekstistä ihmisten päälle, mikä sitten taas sitten kun katsotaan Uutta testamenttia Jeesuksen valossa, kun katsotaan vaikka hebrealaiskirjettä, niin viitataan sitten sinne, että se on itse asiassa ollutkin se mekanismi, mikä meidät sitten pelastaa. Mutta lupaukset tuolla on Uudesta liitosta ja se jollain tasolla nyt henki tulee mukaan tähän hommaan. Ja edelleenkin mä olisin halunnut olla niin kuin NS niillä aivoilla, sen maailman aivoilla miettimässä se hetkin, että ilman tätä ei ymmärrystä nyt Jeesuksesta, että mitä on oikeasti tulossa, kun Hesekiel nyt tämmöistä meille niin kuin lupailee. Voiko ajatella, että tässä Uudessa liitossa on kyse jostain tämmöisestä niin kuin ihan konkreettisesta muutoksesta sitten, tai siinä kun tämä laki tulee nyt sinne sydämeen, niin siinä onkin kyse jostain tämmöisestä ihmiset alkaa sitten elää oikeasti sen lain mukaan. Mm-hmm. Voisin kuvitella, että tämä on semmoinen olennainen osa sitä uutta liittoa. Mitä sanotte? Oletteko samaa mieltä, eri mieltä? No tuossa kontekstissa heti sen jälkeen toi Hesekiel 3.6, mihin viitattiin myös, niin heti sen jälkeen on tämä luku 37, missä kuvataan nyt näitä luita ja sitten Jumala sanoo Hesekielelle, että puhu noille luille ja sitten ne herää henkiin. Ja jos yhtään mietitään sitä kontekstia, että nyt ollaan puhuttu just hengestä se tuntuu myös sitten viittaavan myöhemmin niihin lupauksiin maasta, mikä oli myös niin kuin tässä Uudessa liitossa lupauksena, tai mihin viitattiin niin kuin joissain teksteissä on viitattu, niin se yhteys on aika paljon selkeämpi, että hetken, nyt tämä henki on myös jollain tasolla jokin, mikä niin kuin tuo eloon, ja Jeesus vaikuttaisi viittaamaan tähän, kun hän sanoo Johanneksen evankeliumissa, niin kuin puhaltaa nyt niin kuin
puhaltaa ja sanoo, että ottakaa niin kuin vastaan henki, mikä sitten niin kuin Paavalin teksteissä huomataan, että se niin kuin on kuvastanut tätä uudesti syntymää, kuvastaa tätä, miten ihminen tulee henkiin ja Jeesus varmaan kuvaa tämmöistä nyt uuden ihmisyyden luomista niin kuin Kristuksessa. Ja tosi ladattu teksti toi Hesekiel siitä, se on, tuntuu, että niin kuin tosi monet viittaa siihen niin kuin Uudessa testamentissakin. Joo, voisin kuvitella tällä just sillä, että nyt laki tulee siitä sydämeen, niin sillä voisi olla vahva yhteys siihen, kun Paavali puhuu tästä niin kuin sydämen ympärileikkaamisesta ja puhuu niin kuin siitä esinahkan ja sitten vertaa sitä sydämen ympärileikkaukseen, niin sitten siinä voisi olla just kyse tämmöisestä, että on tämä vanha liitto, mitä sitten tämä just esinahka kuvastaa, että se on niin kuin se merkki siitä, että on liittynyt siihen liittoon. Ja sitten taas tämä uusi liitto, josta on niin kuin merkkinä se, että sydän on ympärileikattu, mitä ikinä se nyt sitten tarkoittakaan. Tarkoittaa varmaan sitä, että se laki on tullut sinne sydämeen, niin se on se sydämen ympärileikkaus. Niin voisin nähdä tämmöisen vahvan yhteyden. Niin siinä varmaan myös se kuvastus, että se laki tekee jotain siellä sydämessä nyt, mutta se on myös viittaus siihen, että nyt sä oot niinku mukana siinä liitossa samalla tavalla. Kun niin vanhassa liitossa ympärimerkkaus oli merkki siitä, että sä oot liitossa mukana. Ehkä sitten just tämä pyhä henki taas on sitten merkki siitä uudesta liitosta. Niin, se on mielenkiintoinen tämä hengen rooli täällä uudessa liitossa kyllä, kun Paavali just Roomalais 8 puhuu siitä, että ei ole nyt kadotustuomiota niille, jotka on Kristuksessa. Ja nyt jotain puhuu, että jotta meissä täyttyisi lain vaatima vanhurskaus. Mutta kontekstina siinä tuntuu olemaan, että se tuntuu taas viittaamaan tänne Hesekiel 3:6, missä ei ollut täytetty sitä vanhurskautta, ei ollut toimittu niin, miten Jumala vaatisi, mutta nyt sitten henki on se mekanismi, joka on meidän sydämessä, jossa meillä on se laki, niin nyt se on jotenkin mahdollista, että täyttyisi se vanhurskaus, mitä Jumala vaatii, ja sitten tässä on nimenomaan se henki on se, joka mahdollistaa nyt sen toimimisen. Sitten siellä puhutaan just siitä, että on niin kuin, elämän laki ja sitten kuoleman laki, mitkä vaikuttaisi viittaamaan just tänne Siinain liittoon, että se laki, mikä oikein noudatettuna tuottaa elämän, vähän niin kuin kun sä seisot siellä toisella vuorella, kun sä noudatat sen lain, se on se sulle elämä, mutta sitten jos sitä ei noudata, niin se tuottaa sen kuoleman. Ja nyt sitten saattaa nopeasti tulla sellainen fiilis, että mä teen joskus syntiä, niin onko se sitten päivästä riippuen, hetkestä riippuen, että kummalla vuorella mä seisoskelen, niin sen takia tässä on meillä se Jeesus-elementti mukana, että onneksi Jeesus otti meidän myös meidän huonon vaelluksen niin kuin rangaistuksen pois. Ettei ei ole enää kuolemaa Kristuksessa, ei ole kadotustuomiota Kristuksessa. Mutta jos tuntuu, että Hesekiel tuntuu pomppivan tosi paljon, niin siellähän oli tosi paljon muitakin mielenkiintoisia tekstejä, missä niinku tähän liittoon niinku viitataan eri tavoin. Joo, siis täällä on aika paljon, että mä oon listannut ylös. Tämä on Hesekiel 16 ja 60. Se Jumala puhuu, että pitää voimassa ikuisena liittona, tai vahvistaa liiton, joka kestää ikuisesti. Hesekiel 20:37, saatan teidät liiton siteeseen. Hesekiel 34:25, teen liiton. 36, jakeet 26-27 puhuu tästä kivisydämestä ja lihasydämestä. 37:26, teen ikuisen liiton, asetan pyhäkköni heidän keskelleen. Et täällä on niinku hyvin paljon niinku semmoista samantyyppistä tämmöistä lupausta, niin semmoista uuden liiton perustamisesta. Ja mä fiilistelen just että siellä puhutaan, että se on ikuinen, vähän niin kuin kuningaskunta oli ikuinen hetkinen. Olisiko näillä liitoilla joku yhteinen niin kuin huipentuma sitten Jeesuksessa, olisikohan, ja niin kuin asettaa pyhäkkönsä meidän keskuuteen, mitäköhän ihmettä, voisiko se olla joku. Sitten kuitenkin uudessa liitossa niin uskovat on se jotenkin pyhän hengen temppeli. Niin tää on siis tää uuden liiton viittauksia, täällähän on ihan törkeästi, mikä on tosi mielenkiintoista sitten, kun noita lueskelee tuolta. Ja tavallaan tuo vähän käännöksestä riippuen tuo 1660 niin johtaa, mutta ainakin pohtiin sitä, että se ikuinen liitto oli jo annettu Daavidin suvulle, niin se Daavidin juuresta nouseva Vesa olisi sitten
se ikuinen kuningas myöskin, että se on vähän viittausta niin kuin semmoisen liiton sekä vahvistamiseen että uudistamiseen, kun löytyy tästä Hesekielistä. Niin, ja hebrealaiskirjeen 2. luku se itse asiassa menee vähän. Sielläkin on ikuinen tämmöinen lupaus, mikä annettiin itse asiassa ihmiselle, mikä vaatii sitten. Se on tosi mielenkiintoinen argumentti, mitä se hebrealais tuntuu vetävän niin kuin näitä kuninguustekstejä ja ihmiselle annettuja tekstejä, että hetken itse asiassa tämä ikuinen hallintavalta on annettu ihmiselle ja se myös kuvastaa, minkä takia Jeesuksen piti tulla ihmiseksi. Ja sitten, että nämä liitot on ikuisia ja kuningaskunta on ikuisia, niin tuntuu, että kaikki Jeesuksen lupaukset tai Jumalan lupaukset voi olla ikuisia, koska niillä on ikuinen loppu tässä niin kuin Kristuksessa, joka pystyy myös sitten, koska sen jälkeen siinä ei ole tämmöistä, että jos nyt tyritte, niin lennätte ulos sieltä, vaan sitten tiedetään, että tulee uusi taivas, uusi maa, niin nämä on oikeasti ikuisia lupauksia. Joo, no onko sitten ton Jeremian ja Hesekielin lisäksi vielä muita tämmöisiä tekstejä, jotka puhuu tuosta liitosta? Mulla on täällä pitkä lista, että luenko mä nyt. Lue vaikka mitä kirjoja siellä on esimerkiksi. No mä voin katsoa lyhyesti, että psalmeista löytyy tämmöinen mielenkiintoinen, että uudistan Daavidin mahdin. Se voi tulkita uuden liiton lupaukseksi. Se oli 132 ja jae 17. Sitten meillä löytyy Jesajan kirjasta paikkoja, mikä voidaan katsoa profetaalisiksi teksteiksi uudesta liitosta. Esimerkiksi täällä puhutaan 28 ja 16, niin, että Herra Jumala sanoo näin, minä lasken Sioniin peruskiven, huolella valitun kivipaaden, kallisarvoisen kulmakiven, sitomaan vankkaa perustaa, joka uskoo, ei horju. Ja tämä analogia tästä kulmakivestä niin toistuu sitten taas Uudessa testamentissa. Ja sitten meillä on tietenkin nämä Jeremia ja Hesekielin kirjat. Ja Joelin kirjasta löytyy tämä, että on tapahtuva, että minä vuodatan henkeni kaikkiin ihmisiin ja teen teidän poikanne ja tyttärenne profetoivat, nuurukaisenne näkevät näkyjä. Mm-hmm. Se on mielenkiintoinen jatko myös tuohon Jeremiaan. Joo. Laki tulee sydämiin, Hesekiel, se on henki. Ja nyt sitten, että mitä se Hesekiel, niin mitä se Joelin teksti kertoo, että mitä se henki saa aikaan. Että sitten alkaa tapahtumaan, alkaa tulemaan profetia, alkaa tulemaan. Että se on jotenkin uuden liiton huipentuma, se on se uuden liiton merkkinä, että niin tässä on tämä karismaattinen osuus. Ja mä en oikein, se on jotenkin tosi vaikea myös karsia pois ajatella, että jotenkin uusi liitto erillään nyt tästä hengen todellisuudessa, erillään tästä niin profetoimisesta näystä, näkyjen näkemisestä. No, milloin tämä sitten tapahtuu että tämä laki nyt tulee sinne sydämiin, että onko se joku tämmöinen tietty hetki, johon me pystytään osoittamaan, että onko se tämä helluntai just vai onko se joku tämmöinen ehkä pidempi aikaväli, jonka aikana se tapahtui, vai onko se jotain semmoista, mikä tapahtuu edelleen? Onko se joku tämmöinen kollektiivinen asia, mikä tapahtuu kollektiivisesti koko ihmiskunnalle, vai onko se enemmän tämmöinen, että se aina niin kuin jokaisen ihmisen elämässä tapahtuu niin kuin yksittäisesti, että jokaisen ihmisen elämässä niin kuin henkilökohtaisesti tulee hetki, jolloin hän saa tämän lihasydämen itselleen. Mä sanoisin, että tämähän tapahtui sitten niin kuin helluntaina tuli tämä hengenvuodatus, missä nähdään näitä kaikkea profetoimista ja hengen näkemistä. Mutta mä uskon, että silloin kun ihminen tulee uskoon, niin silloin tämä kivisydän poistetaan ja sen jälkeen tulee tämä lihasydän, kun ihminen on antanut elämänsä Jeesukselle, koska Jeesus on se elämän antaja. Ja kun hänen luokseen tullaan, niin saadaan myös se elämä. Mutta se, että nyt sinulla ei joissain hetkessä, kun me tiedetään, että kaikki ei näe unia, kaikki ei profetoi, kaikki ei puhu kielellä, niin myöskään se, että minä en nyt näe näkyjä, minä en vaikka erityisesti nyt profetoi, niin se ei tarkoittaisi
että hei, että no mulla ei varmaan sitä henkeä siinä vaiheessa, vaan se, että sulla on pyhä henki, niin siitä voi seurata näitä kaikkia karismaattisia juttuja, mutta se, että sulta puuttuu karismaattiset jutut, ei tarkoita, että sussa ei olisi sitä Jumalan pyhä henkeä. Mutta siinä kohtaa, kun sä oot antanut elämäsi Jeesukselle, sitä ehkä tiedä, milloin niin kuin tarkalleen ottaen se on tapahtunut, varsinkin jos on lapsesta asti ollut uskossa tai tosi varhain aina ollut uskossa, niin se on tosi vaikea. En mä itsekään osaa sanoa, milloin mä oon itse tullut uskoon. Jossain Jippii Kuoron konsertissa nostanut käteensä, vaikka ollut jo uskossa silleen, kun kysytte, että kuka haluaa antaa elämänsä Jeesukselle, mutta toi... Niin vaikka toi on aika yleinen kokemus, että aika monikin niin kuin uskovassa kodissa kasvanut on useampaan otteeseen antanut elämänsä Jeesukselle. Ja kyllähän tämän kohdan voi myös katsoa sellaisena niin kollektiivisena juurikin, että seurakunnan ylle on laskettu henki ja vuodatettu henki. Ja siellä näkyy juuri tätä kaikkia niitä hengen hedelmiä, nyt tuossa oli listattunakin profetoimista ja muuta. Ei se tarkoita, että joka ainoan yksilön sitten siihen tulisi pystyä. Niin, tai ehkä se just molempia, että no on aina hauska kortti heittää, että ehkä se on molempia, ehkä se on kaikkia vaihtoehtoja, ehkä on monta merkitystä, mutta niin, mistä sitten tietää. Tuo kollektiivisuus on tosi mielenkiintoinen, en ole itse asiassa pohtinut, mutta varmaan niin noissa teksteissäkin puhutaan jotenkin temppelistä, mikä on silleen niin kuin monien osien summa niin kuin Uudessa testamentissa sitten, että niin kuin siinä niin toivoisin, että se on tosi mielenkiintoinen. Että se kuvastaa sitä realiteettia, mikä on koko kirkon yllä. Kyllä. No sehän ratkaisee se ongelma. No. Mitäs muita ongelmia ratkotaan vielä? No ei. Auto pois. Teologisia ongelmia. Mut hei, onko teillä, Eero ja sulla vielä jotain olennaisia, tärkeitä asioita, joita haluaisit tässä jaksossa meidän kuulijoille nyt sanoa? No kehotan jokaista niin kuin perehtymään profetaalisiin teksteihin ja ehkä itsekin löytämään ja pongailemaan sieltä, että mikä teillä on oikeasti viittaa uuteen liittoon ja pohtimaan ja vertaamaan sitä Uuden testamentin kanssa, niin se avaa varmasti jokaiselle niin uutta tapaa mielenkiintoa tutkia myös vanhaa testamenttia, että hyvin usein huomaa, että se on jotenkin unohdettu osio Raamatusta, varsinkin nämä profeetaaliset kirjat, ja muutenkin vanha testamentti, että Raamatusta luetaan yleensä uutta testamenttia ja psalmeja ja sananlaskuja. Että. Niin helposti saattaa ajatella, että vanha testamentti nyt on pidetty mukana Raamatussa vähän tämmöisenä niin kuin muistona. Niin, ja ei ymmärretä, että minkä takia ne profeettakirjat siellä loppujen lopuksi on, kun se on hyvin vaikeaa tekstiä. Että kun tutkii ja löytää sieltä juuri tällaista selkeitä viittauksia, mitä myöhemmin tapahtuu, niin se tavallaan auttaa hahmottaa Raamattua kokonaisuutena paljon paremmin. No ehkä sen mä haluan vielä nostaa, mikä tuossa yleisesti tuli ja mikä nousi siitä Waltonin lainauksesta, on se Jumalan niin kuin sydän, mikä on siellä taustalla ollut koko ajan. Että hänhän olisi voinut monen otteeseen heittää porukan pois liitosta. Hän niin kuin sanoi, että nyt homma on tämmöinen ja nyt lennätte pois, mutta Jumala antoi niin kuin vielä niin kuin aikaa parannukselle. Jumala antoi mahdollisuuden kääntyä, mikä vaikuttaa olevan, että Jumala oikeasti, niin kuin, hän ei vaan eti syitä, miten heittää pois liikosta, vaan hän on pitkämielinen, joka haluaa, että hän haluaa olla meidän keskuudessa, mikä sitten näkyy, että hän näki niin ison vaivan, että hän loi näitä liittoja, hän loi uuden liiton, niin kuin sitten, joka täyttyi Jeesuksessa, mikä sitten nämä kaikki muut liitot niin kuin huipensi, niin se vaan kertoo siitä, että Jumala oikeasti haluaa niin kuin jokaisen kanssa olla niin kuin yhteydessä, haluaa tehdä sen liiton, joka mahdollistaa meitä olemaan pyhän Jumalan kanssa yhteydessä. Ja se niin kuin kertoo Jumalan jotenkin pyhyydestä, mutta kertoo myös aina niin kuin pitkäjänteisyydestä ja voittaakseen tämmöiset niin kuin niskuriset ihmiset omakseen. Joo, mun mielestä hyvin kuvastaa, että miten Hoseassa niin kuin Jumala käyttää tätä Hosean vaimoa niin kuin tämmöisenä symbolina hänen uskollisuudelleen, että sitä Hosean vaimo on ollut Hosea kohtaa uskoton, ja sitten Jumala käskee Hosea, että rakasta tätä vaimoa siitä huolimatta, niin jotenkin se symboloi tosi hyvin sitä, miten Jumalakin niin kuin rakastaa Israelia, vaikka Israel on ollut uskoton häntä kohtaan. Mutta kiitos teille, Eero ja Sulo, että
olette ollut tässä jaksossa asiantuntijoina paikalla. Me jatketaan ainakin sitten seuraavassa jaksossa. Mennään nyt Uuden testamentin puolelle ja siellä mulla on sitten vieraina Joona ja Joel. Ja jatketaan siellä. Kiitos nyt teille Eero ja Sulo. Kiitos. Kiitos.